VPS TV täällä Coachien Kopissa ja Jussi Nuorella. Liekapiottelu Ouluun vasta lähenee. Mutta ennen mennä siihen, niin vähän ajatuksia sitten kupsipelistä. Mitä siitä on jäänyt mieleen, nyt kun siitä jo jonkin verran aikaa kulunut, niin siitä on kauden eka peli. No joo, kyllä se videoltakin niin ihan positiiviselta näytti, että siinä oli paljon hyviä juttuja. Että edelleenkin se, että niin kuin korostan sitä, että oltiin sen pelin rohkeita, että kumpaakin suuntaan, että puolustettiin tosi aggressiivisesti ja aktiivisesti ja koitettiin ylhäälle saada painetta ja onnistuttiinkin siinä aikaan jo aika hyvin ja silti vaikka aika korkealla linjalla puolustettiin monessakin tilanteessa, niin se ei oikeastaan tullut niin kuin missään vaiheessa ongelmaksi. Että se oli niin kuin tosi hyvä hyökkäyssuuntaan sama, että Kupsi siinä vaikka niin kuin prässäsi kanssa aika ylhäältä ja tuli niin kuin aggressiivisesti päälle, niin uskallettiin rakentaa alhaat lähtien ja aika monipuolisesti. Että totta kai välillä mentiin vähän pitemmällä, mutta et se, että se ei mennyt semmoiseksi roiskimiseksi ja niin kuin kontrolloidusti pystyttiin pelaamaan. Ja siinäkin onnistuttiin aika monta kertaa aika hyvin. Ja sitten tietysti mikä oli positiivista, niin meilläkin oli aika pitkiä pallonhallintajaksoja sillä, että Kupsi joutui niin kuin puolustamaan omalla kenttäpuoliskolla pitempiäkin jaksoja. Et se oli sillä niin kuin tosi hyvä. Et mun mielestä se oli aika niin kuin semmoinen tasapainematsi. No tietysti harmittaa, että hävitään. Mutta joukkueen esitys oli ihan positiivinen. Ja sen puolesta ihan ok fiilis. Totta kai niin kaikki pelit lähdetään voittamaan. Ja tulos oli nyt huono, mutta ihan lupauksia herättävä esitysjoukkue. Niin kuin mun mielestä me nimenomaan pystyttiin niin kuin tavallaan avaamisen rakenteluvaiheessa pelaamaan ihan tarpeeksi hyvin ja päästiin niin kuin sillai niin kuin kontrolloidusti semmoisiin alueelle, että niin kuin se, että niistä sit pitäisi pystyä luomaan vähän tehokkaammin maalipaikkoja, niin se on tietysti selvää, että eihän meillä niin kuin montaa selkeää maalipaikkaa siinä ollut, että vaikka oli ihan hyvin niin kuin tavallaan hyökkäyksen alkuja. Ja paljon taas minuutteja eri pelaajille, senkin varmaan tyytyväinen. Joo, ilman muuta, että kyllä niin kuin meille nämä matsit on niin kuin ilman muuta sillain niin kuin super tärkeitä, että saadaan kokemusta veikkausliigapeleistä ja nimenomaan mahdollisimman monelle pelaajalle aina, että kyllä meidän niin kuin koko joukkuehan vaatii näitä kokemuksia ja ilman muuta niin kuin, että vaihdettiin kaikki 7 pelaajaa ja kaikella todennäköisyydellä tullaan nyt Ouluukin vastaan ihan samalla lailla, että kyllä me laajalla rintamalla lähdetään pelaamaan. Niin, huomenna lauantai sitten Oulu, ensimmäinen Liekamin peli täällä Vaasassa, eli Fennialla pelataan, niin mitä ajatuksia Oulusta? No tietysti nyt on sillä lailla vähän erilainen lähtökohta kuin kupsipeli, että tietysti kummallakin on peli alla ja sillä tavallaan kummakin on voinut vähän tutustua toisen pelaamiseen ja ollaan tietysti nähty, miten Oulu pelasi SIK:ta vastaan ja sanotaan näin, että se oli mun mielestä aika erityylinen peli, mikä toi meidän ja Kupsin välinen peli, että mun mielestä niin kuin meillä oli niin kuin vauhtia tapahtumia aika lailla enemmän. Toki siellä tehtiin maaleja kuitenkin siinä Oulu ja SIK-pelissä, mutta et se, että jännä nähdä nyt, minkälaiseksi toi peli tosta tulee, mutta tietysti se, siellä on tuttu valmentaja ja jo tavallaan Knistanin ajoilta ja näytti olevan sen perusteella, että aika samalla Duarte siellä menee, että sillai se niin kuin Oulun pelityyli on niin kuin tuttu meille etelleen. Ja nyt tietysti jotain muutoksia sitten ainahan se on mahdollista, mutta sillai niin kuin tavallaan tuttu vastusta ja tuttu systeemi siellä on, mikä odottaa, mutta toki pelaajat on vähän eri. Mites huomenna lauantaina, niin Oulu täällä vastasi, mitä ajatuksia siitä pelistä? On kiva päästä pelata taas Vaarassa. No joo, on kyllä nastaa, että pitkästä aikaa taas Vaasassa matsia. Se on aina spesiaali juttu. Ja tietysti Oulu on kyllä satsannut tässä talvikauden aikana kovasti. Ja ootan kyllä kovaa matsia siitäkin.
No ei, siis ennen kaikkea mä niinku haluan nähdä samanlaisen ilmeen, mikä meillä oli Kuopiossa. Että pystytään jatkaan siitä ja pelaamaan yhtä aktiivisesti ja yhtä rohkeasti. Että se on niinku selkeä niinku, ja mun mielestä se on se meidän juttu tällä hetkellä. Ja se niinku joukkuepelaamisen kautta se tulee. Ja se, että meillä on mun mielestä aika hyvin niinku se koko jengillä tällä hetkellä, niin se niin kuin perusasiat ja ne, mitä me niin kuin joukkoina halutaan, niin se on aika hyvin hallussa ja sitä vaan nyt tässä näin koko ajan paremmaksi ja paremmaksi. Tuossa kannattaa varmaan kiinnostaa, että nähdäänkö uusi hankinta Gustav Backlinden jo mukana kuvioissa. Kyllä nähdään, että kyllä niin kuin Backa tulee jossain vaiheessa kentälle, se on ihan selvä homma. Että katsotaan tänään vielä, avaako vai ei, mutta ihan saletisti tulee pelaamaan, että kyllä me niin kuin sanoin jo tuossa, niin tullaan varmasti niin kuin kaikki 7 vaihtoa tekemään nytkin ja mahdollisimman isolla rintamalla peliaikaa. Minkä sellainen vaikutelma miehestä on jäänyt nyt ensimmäisten treenien jälkeen? No tosi hyvä, että se on niin kuin, Backa tuli sisään, niin kuin olisi aina ollut meidän jengissä ja jätkät on ottanut hyvin vastaan. Ja tosi avoin ja tuommoinen reipas ja positiivinen ruotsalaiskaveri sieltä tuli, että saman tien tuohon noin kaikkien kanssa juttelee ja muuta. Ja on yrittänyt ottaa rooli heti kentällä ja muuta. Et tietysti näkee, että meillä muut jätkät on tuossa noin harjoitellut jo pitemmän aikaa niin kuin joukkueen kanssa ja Backa on lähinnä itsekseen Ruotsissa harjoitellut. Mutta sillä lailla pallotuntuma suht hyvä, että on siellä kuitenkin pystynyt vähän joukkuetreeneissäkin olemaan mukana. Kaikki ihan hyvin.